Suomen tasavallan ensi vuosikymmeninä sotaväen lippujuhlaa vietettiin 16. toukokuuta, muistona valkoisen armeijan voitonparaatista Helsingissä samalla päivämäärällä vuonna 1918. Pääkaupungissa järjestetty paraatimarssi ja muut asiaan kuuluvat juhlallisuudet herättivätkin närkästystä sisällissodan hävinneessä osapuolessa, siis työväestön ja sosiaalidemokraattien keskuudessa, joille kyseinen päivämäärä oli helvetin 16, eikä juhlan aihe. Suojeluskuntien ja itse sotaväen ohimarssin vastaanottaminen kuului tasavallan presidentin tehtäviin. Vuonna 1927 kävi kuitenkin niin erikoisesti, että presidentti Lauri Reelander oli keväällä sairastunut niin pahasti, ettei voinut suorittaa kaikkia tehtäviään. Niinpä seuraavana arvojärjestyksessä oli pääministeri Väinö Tanner, joka oli vuoden alussa muodostanut sosiaalidemokraattisen vähemmistöhallituksen. Tieto sosiaalidemokraattisen Tannerin kontolle siirtyneestä vastuusta ohimarssin vastaanottamisesta herätti kohun. Valkoisten perintöä kannattavat piirit pitivät sitä häpeällisenä, että he joutuisivat tekemään kunniaa sen puolueen edustajalle, joka oli sisällissodan aloittanut ja sodassa voitettu. Sosiaalidemokraatit taas pitivät sitä nöyryyttävänä, että heidän edustajansa joutuisi ottamaan vastaan niin sanottujen lahtarien ohimarssin. Niin kuitenkin 16. toukokuuta 1927 Tanner seisoi Helsingin tuomiokirkon portailla tervehtimässä silinteri kädessään, pää paljastettuna, ohitse marssivia suojeluskuntien ja armeijan lippurivejä. Tilaisuus sujui ilman ongelmia, vaikka lehdistössä ja pilakuvissa innokkaasti käsiteltiinkin erikoista ja tunteita herättänyttä tapahtumaa. Oli vaikea sanoa, kumpi osapuoli, valkoinen vaiko punainen Suomi, oli tullut nöyryytetyksi, vai oliko kukaan. Tanner kirjoittikin myöhemmin muistilapulleen, ei ollut suojeluskuntienkaan helppo. Kumpaa oikeastaan nöyryytettiin. Tavallaan tilanteen teki vielä erikoisemmaksi se, että aiemmin vuoden alussa oli liikkunut huhuja mahdollisesta suojeluskuntien tai peräti fasistien vallankaappauksesta Tannerin muodostamaa sosiaalidemokraattista hallitusta vastaan. Tilanne muistutti hieman vuoden 1921 suojeluskuntaselkkausta, jonka aikana oltiin myös huolissaan radikaalien suojeluskunta-aktivistien enemmän tai vähemmän todellisista vallankaappaussuunnitelmista keskustaporvarillista hallitusta vastaan. Se tapahtumasarja oli lähtenyt liikkeelle Sanomalehdessä salanimellä julkaistusta mielipidekirjoituksesta. Niin myös helmikuussa 1927 huhut mahdollisesta vallankaappauksesta olivat lähteneet Sanomalehden vuoksi liikkeelle. Tällä kertaa tosi Ruotsista eikä Suomesta. Nimittäin Ruotsin kommunistisen puolueen pääääneen kannattajassa Folkets Dagblad Politikkenissa julkaistiin 5. helmikuuta 1927 etusivulla juttu, jossa todisteltiin vallankaappauhankkeesta Suomessa. Lehti julisti suomalaisten fasistien suunnittelevan suojeluskuntien tuella vallankaappausta ja sisällissotaa aivan sosiaalidemokraattisen hallituksen nenän alla. Kommunistit tietenkin olivat tottuneet julistamaan fasismin ja taantumuksen joukkojen uhkaa milloin missäkin, mutta tästä uutisesta teki vielä erikoisemman se, että tällä kertaa lehti esitti todisteeksi väitteelleen ainakin näennäisesti virallisen asiakirjan. Politiikken nimittäin väitti saaneensa käsinsä Viipurin suojeluskuntapiirin päiväkäskyn päivältä 30. marraskuuta 1926. Viikkoa aiemmin tuosta päivämäärästä oli Kyösti Kallion hallitus kaatunut ja Väinö Tannerin sosiaalidemokraatit olivat tulossa hallitusvastuuseen. Dokumentti komeili Politiikkenin etusivulla. Päiväkäskyssä oli Viipurin suojeluskuntapiirin päällikön Urho Sihvosen allekirjoitus. Itse käskyssä luki: nyt kun valtioelämämme kokee kriisiä ja hallitusohjat ilmeisesti liukuvat vasemmiston käsiin, on suojeluskuntain oltava valmiina jokaisen mahdollisuuden varalta voidakseen, mikäli välttämätöntä, ryhtyä toimintaan ilman ajanhukkaa. Käskyssä myös painotettiin, että suojeluskuntien tuli voida järjestäytyä 2 tunnin sisällä mahdollisesta hälytyksestä. Kaiken kaikkiaan käsky siis vaikutti todisteelta siitä, että suojeluskuntien keskuudessa suunniteltiin toimintaa Tannerin hallitusta vastaan. Kommunistit pitivät tätä laajemman fasistisen liikkeen aikaansaannoksena. Paria päivää myöhemmin uutinen levisi myös Suomeen. Kotimainen kommunistinen lehti Työväenjärjestöjen tiedonantaja julkaisi ensimmäisenä sivuillaan paljastuksen suojeluskuntavallan-kaappauksesta. Uuden sisäpoliittisen pulman ainekset olivat nyt jälleen käsillä Suomen tasavallassa. Kohu-uutisen tultua Suomen puolella viranomaisten tietoon alkoi tietenkin heti kuumeinen selvitys siitä, mistä oikein oli kyse. Etsivän keskuspoliisin eli EK:n päällikkö Esko Riekki oli välittömästi selvittämässä asiaa. Hänen mukaansa kyseessä oli selvästi provokaatio, jossa oli ruotsalaisten kommunistien lisäksi kotimaisilla kommunisteilla sormensa pelissä. Provokaation päämäärä oli kärjistää Tannerin hiljattain muodostetun vasemmistolaisen vähemmistöhallituksen ja porvaripiirien välejä.
Riekki soitti asiasta presidentti Relanderille ja jakoi tälle näkemyksensä, johon presidentti yhtyi. Relander taas aloitti oman soittokierroksensa. Hän tavoitti pääministeri Tannerin ja kertoi tälle Riekin jo oman näkemyksensä. Sitten presidentti soitti suojeluskuntaan yliesikunnan esikuntapäällikölle Eversti Per Tsiljakukselle. Tsiljakus kertoi olleensa jo yhteydessä kohutun päiväkäskyn allekirjoittajaan, siis Viipurin suojeluskuntapiirin ylipäällikkö majuri Urho Sihvoseen. Tämä taas oli kunniasanalla vakuuttanut, ettei hän ollut kyseistä päiväkäskyä antanut. Riekki, Relander, Tsiljakus ja Sihvonen olivat kaikki samaa mieltä siitä, että kyseessä oli pelkkä kommunistien provokaatioyritys. Päiväkäskyhän oli jo muutoinkin jo yli 2 kuukautta vanha, eikä mitään vallankaappausta ollut koetettu. Lehtiuutisen lisäksi Tannerin tietoon kulkeutui kertomuksia siitä, että suojeluskuntalaisten keskuudessa valmisteltiin jotain omituista tapahtuvaksi pääkaupungissa. Tieto oli peräisin parilta niin sanotulta luotettavalta porvarilta. Suomen sosiaalidemokraatti, siis SDPn päääänen kannattaja, taas julkaisi 9. helmikuuta pääkirjoituksen otsikolla Käärme povella. Kirjoituksessa hyökättiin voimakkaasti suojeluskuntajärjestöä vastaan, vaikka siinä pidettiinkin politiikkinen paljastusta todennäköisesti väärennyksenä. Lisäksi kirjoituksessa kyseenalaistettiin fasistien manöövereiden mahdollisuus Suomessa. Kirjoituksen mukaan kumouksen vaara oli silti todellinen suojeluskuntien taholta, sillä sen kaartit olivat ainoastaan porvarien eivätkä kansanvallan puolella. Lehden mukaan aseellisen porvarikaartin olemassaolo oli uhka yhteiskuntarauhalle, ja valtio salliessaan ja jopa tukiessaan sen toimintaa kasvatti käärmettä povellaan. Kirjoituksessa siis epäsuoraan kehotettiin lakkauttamaan suojeluskunnat, ja sosiaalidemokraattinen eduskuntaryhmä olikin vuosina 1922 ja 1924 kannattanut kommunistien lakialoitteita suojeluskuntien purkamiseksi. Tannerin sosiaalidemokraattinen hallitus, mukaan lukien sosiaalidemokraattinen puolustusministeri Kaarlo Heinonen, eivät kuitenkaan ole suhtautuneet näin vihamielisesti suojeluskuntia kohtaan hallituskaudellaan, eivätkä näyttäneet sellaista suunnittelevankaan. Tannerin hallituksen kanta oli, että suojeluskunnat voisivat toimia nykyisen ohjelmansa mukaan, kunhan eivät sekaantuisi politiikkaan. Vallankaappaushuhujen vuoksi puolustusministeri Heinonen oli tiedustellut suojeluskuntien komentajalta Eversti Lauri Malmbergiltä, että olisivatko suojeluskunnat valmiita tukemaan laillista hallitusta siinä tapauksessa, että fasistit tai kommunistit yrittäisivät jotain. Tietysti, oli Malmberg vastannut. Heinonen taas oli vakuuttanut, että tällöin eräs edellytys suojeluskuntaan ja sosiaalidemokraattien keskeiselle lähestymiselle on olemassa. Huhut ja Suomen sosiaalidemokraatin pääkirjoitus kuitenkin hieman kiristivät välejä hallituksen sekä presidentti Relanderin ja suojeluskuntajohtajien välillä. Relander moitti ministereitä siitä, että puolueen lehti suhtautui eri tavalla suojeluskuntiin kuin mitä ministerit olivat vakuuttaneet. Myös Malmberg ilmaisi pettymyksensä lehden kommentteihin. Tanner vakuutti hallituksensa olevan kuitenkin yhä sillä kannalla, että suojeluskuntain toimintaan ei puututtaisi, kunhan ne eivät puuttuisi politiikkaan. Lehtipaljastus vallankaappauksesta, epämääräiset huhut ja puoluelehden kirjoitus painoivat kuitenkin melko nopeasti taka-alalle hallitustasolla. Fasistien uhkaa ei siis pidetty todellisena. Lehdistössäkin pidettiin päiväkäskyä yleisesti väärennöksenä. Hallitus oli asian varmistamiseksi kuitenkin perustanut erityisen komission tutkimaan asiaa, ja Viipurin suojeluskuntapiirin diaarien, päiväkäskyjen, määräysten ja kiertokirjeiden koluaminen ei johtanut vallankaappausjuonen paljastumiseen. Kohutusta päiväkäskystä teki epäilyttävän myös se, että se oli kirjattu olevan päiväkäsky numero 121. Kuitenkin vuonna 1926 oli päiväkäskyjä annettu vain 15. Tutkintakomissio siis päätyi pitämään asiakirjaa väärennöksenä. Ilmeisesti suurin osa sosiaalidemokraateista ja porvarillisista piireistä oli muutoinkin päätynyt samaan tulokseen, sillä kommunistilehden paljastukseen ei ollut kiinnitetty laajaa huomiota. Etsivän keskuspoliisin päällikkö Riekki pyrki vielä hankkimaan valokuvakopion itse asiakirjasta Tukholmasta asti. Keskuspoliisin Tukholman asiamies koetti hieroa kauppoja politiikkinen edustajien kanssa Ruotsissa. Hinta päiväkäskystä kohosi 1500 kruunuun, kunnes kommunistijulkaisu vetäytyi yllättäen kaupasta. Tarina ei kerro, mitä politiikkinen hallussa olelle päiväkäskylle loppujen lopuksi tapahtui. Kuitenkin politiikkinen kieltäytyminen asiakirjan myymisestä tai edes näyttämisestä vaikuttaa tukevan sitä, että kyseinen päiväkäsky todella oli vain väärennös. Sen oli tarkoitus toimia provokaationa Tannerin ja hallituksen sekä suojeluskuntien ja laajemmin porvarillisten piirien välillä. Provokaatio ei kuitenkaan näyttänyt ottaneen tulta alleen. Riekin tuli vielä laatia kirjallinen selonteko koko tutkinnasta hallitukselle ja tarkemmin sisäministeri Rieti Itkoselle. Selvitys oli valmis 23. helmikuuta. Riekin raportti perustui osaksi keskusteluun, jonka hän oli käynyt Viipurin suojeluskuntapiiriin kuuluvan jääkärikapteeni X:n kanssa. Riekki siis jätti nimeämättä kyseisen kapteenin.
Mysteeristä kapteenia pidettiin kuitenkin yleisesti oikeistoradikaalina, ja tämän vuoksi Riekki oli tiedustellut häneltä vallankaappaushuhujen todenmukaisuutta. Kapteeni X:n mukaan Tannerin hallitus ei ollut toiminut tavoin, jotka olisivat edellyttäneet toimenpiteitä. Hän oli myös epäillyt, olisiko valtiolle tervettä sellainen, että jokainen hallituksen vaihdos kävisi aseiden kerran, kuten hänen mukaansa Etelä-Amerikan valtioissa oli tapana. Jääkärikapteeni piti politiikkenin päiväkäskyä väärennöksenä ja kiisti saaneensa ainakaan itse kyseistä käskyä. Hänen mukaansa suojeluskuntapiireissä kuitenkin saattoi olla miehiä, jotka olivat valmiita tukemaan vaikkapa fasistista vallankaappausta, sillä riuskaa ja helposti syttyvää väkeä se on, kapteeni oli kuvaillut. Riekin raportti ei kokonaan poissulkenut mahdollisuutta fasistiselle järjestäytymiselle Suomessa. Hänen mukaansa suomalaisessa fasismissa ei kuitenkaan ollut niinkään kyse mistään organisoidusta liikkeestä, vaan abstraktista mielialasta laajoissakin piireissä, jolle Riekin mukaan paremman puutteessa annetaan fasismin nimitys. Mahdolliset puheet vallankaappauksesta, asioiden kuntoon laittamisesta ja niin edespäin merkitsivät Riekin mukaan enemmänkin nuorille miehille ja joskus vanhemmillekin ominaisesta illuusioinnin tavoittelusta. Tahdotaan jotakin hääriä, jotain olla ja jotain merkitä. Mutta niin kauan kuin suomalainen fasismi siihen supistuu, ei tasavallan rauha häiriinny. Sisäministeri Itkonen oli enimmäkseen huojentunut Riekin raportista, tosin hänessä ja sosiaalidemokraattisissa piireissä yleensä kyti vielä epäluulo suojeluskuntia kohtaan. Joka tapauksessa koko jupakka painui pian unohduksiin. Fasistien vallankaappausta ei tullut, eivätkä sosiaalidemokraattien välit suojeluskuntiin tai porvaripiireihin tulehtuneet. Tannerin hallitus lopulta kaatui elintarviketulleihin liittyneeseen luottamuskysymykseen joulukuussa 1927. Toisaalta etsivän keskuspoliisin, jonka sympatiat olivat selvästi enemmänkin oikeiston puolella, arkistoihin kiertyi ensi kertaa mappeja otsikoilla fasismi ja oikeistokaappauksen uhka Suomessa. Ne tosin jäivät koko kyseisen viranomaislaitoksen historiassa kovin laihoiksi kansioiksi. EK määritteli ne poliittiset ryhmittymät, joita oli valvottava ja tarvittaessa estettävä. Sosiaalidemokraattisesta liikkeestä valvottiin niitä, jotka toimivat aktiivisesti liikkeen vasemmistolaistamiseksi, siis viemiseksi lähemmäksi kommunismia. Valvonnan kohteena olivat myös tasavaltalaisdemokraattisesta rintamasta poikkeavista aatteiden ajajista jyrkät ainekset, kuten fasistit ja monarkistit. Oliko kommunistilehti Politiikkenin paljastuksessa siis mitään perää? Edellä mainitut seikat tukisivat sitä, että päiväkäsky oli väärennös. Sen aitoudesta ei löytynyt mitään todisteita, mutta kommunistien motiivi levittää väärennettyä päiväkäskyä provokaationa oli selvä. Tapausta mutkistaa kuitenkin EK:n yli vuotta myöhemmin huhtikuussa 1928 suorittama Henrik Stenius-nimisen kotimaisen kommunistin kuulustelu. Stenius oli saanut koulutusta Neuvostoliitossa ja hän oli Politiikkenin paljastusjutun aikaan toiminut Suomen kommunistisen puolueen johtavana organisaattorina Viipurin piirissä. Stenius tunnusti, että SKP:n sotilaslinja oli ollut paljastuksen takana. Hän tosin pysyi siinä kannassa, että päiväkäsky oli ihan todellinen. SKP oli kuulemma saanut sen käsinsä 3 viipurilaiselta porvarilta, jotka vihasivat fasismia enemmän kuin kommunismia. Porvarit olivat nimikirjoituksillaan todistaneet päiväkäskyn aidoksi. Stenius vielä lisäsi, että puolue ei ollut paljastanut lähdettään päiväkäskylle siksi, että se olisi häirinyt SKP:n sotilaslinjan toimintaa. Toisaalta herää myös se kysymys, että jos päiväkäsky oli väärennös ja jos sen tarkoitus oli provosoida, niin miksi se oli kirjattu annetuksi noin 2 kuukautta ennen sen julkistamista? Päiväkäskyhän oli annettu marraskuun lopulla 1926 Tannerin sosiaalidemokraattien tullessa hallitusvastuuseen, mutta Politiikkeen julkaisi sen vasta helmikuun alussa 1927. Mitään aseellista selkkausta ei ollut syntynyt 2 kuukauden aikana sosiaalidemokraattien oltua vallassa, vieden perää kommunistien väitteeltä. Eikö olisi ollut taktisesti hyödyllisempää paljastaa päiväkäsky jo ennen helmikuuta, varsinkin jos se oli todella väärennös? Pyrkiessään valloittamaan massojen sielut, kommunistinen liike pyrki ylläpitämään aavemaista uhkaa fasismista. Kommunisteille oli myös tärkeää maalata sen kanssa kilpaileva sosiaalidemokraattien liike työväen asian pettureiksi. Alussa mainittu työväenjärjestöjen tiedonantajalehti olikin tammikuussa 1927 julkaissut jutun otsikolla Suomen sosiaalidemokraattisen hallituksen myötämielinen suhtautuminen suojeluskuntiin ja Ohranaan merkitsee liittoutumista fasistien kanssa. Vuotta myöhemmin, vuonna 1928, Komintern eli Neuvostoliitosta johdettu kommunistinen maailmanvallankumousjärjestö julistikin teesinsä niin sanotusta sosiaalifasismista. Sen mukaan sosiaalidemokratia oli itse asiassa yksi fasismin muoto ja kommunismin ykkösvihollinen. On myös hyvä muistaa, että niin suomalaisia kuin ruotsalaisiakin kommunistijärjestöjä johdettiin Kominternistä, eivätkä ne suinkaan olleet itsenäisiä. Suomessa ei 1920-luvulla edes ollut mitään organisoitunutta fasistista liikettä, varsinkaan sellaista, joka olisi voinut suojeluskuntien avulla toteuttaa mitään vallankaappauksia.
Politiikan-lehden fasistitermin käyttö vaikuttikin selvästi olevan vain esimerkki kommunistien tyypillisestä strategiasta leimata kaikki vastustajat suojeluskunnista sosiaalidemokraatteihin fasisteiksi. Mutta jos hyväksytään, että kyse oli vain halveeraavasta nimityksestä, oliko suojeluskunnista silti uhkaa laillisesti valtaan tulleelle Tannerin hallitukselle? Suojeluskuntalaisten oli ainakin perusteltua odottaa, että sosiaalidemokraatit toimisivat järjestön lakkauttamiseksi heti päästyään valtaan. Puolue oli eduskunnassa ja julkisissa esiintymisissä sitä systemaattisesti kannattanut. Suojeluskuntalaisten näkökulmasta oli siis ymmärrettävää varautua pahimpaan, niin sanotusti. Lisäksi vuoden 1932 Mäntsälän kapinan jälkimainingeissa, joissa osa suojeluskuntalaisista asettui vastatusten valtiovallan kanssa, paljastuikin, että jo vuonna 1926 tietyt viipurilaiset suojeluskuntalaiset olivat hankkineet yksityisiä kiväärejä siltä varalta, että Tannerin hallitus ryhtyisi toimiin suojeluskuntia vastaan. Tämä ei ollut vuoden 1927 tutkimuksissa paljastunut. Suojeluskuntajärjestön yliesikunnan esikuntapäällikkö, jääkärieversti Bert Siljakus, taas oli marraskuussa 1926 kertonut yksityiskirjassaan aktivisti Elmo Kailalle, että olisi syytä varautua nopeaan toimintaan SDP:n noustessa hallitusvaltaan, sillä hänen mukaansa suojeluskuntien lakkauttaminen oli nyt asialistalla. Siljakus viittasi selvästi vallankaappauksen toteuttamiseen tämän estämiseksi. Ei voida kuitenkaan osoittaa, että jääkärieverstin kirje, tai pikemminkin hänen näkökulmansa, olisi saanut aikaan mitään toimenpiteitä, ja kenties eversti itsekin muutti pian mielipiteensä. On selvää, varsinkin jos olet jo tutustunut vuoden 1921 suojeluskuntaselkkaukseen, että suojeluskuntien joukossa oli vähintään epäluuloa tasavaltalaisuutta ja demokratiaa kohtaan, sekä sen rivijäseniä että ylimpiä johtohenkilöitä myöten. He näkivät rajoittamattoman kansanvallan ja sosiaalidemokraatit uhkana ideaalille yhteiskuntajärjestykselleen ja valkoisen Suomen perinnölle. Varsinkin 1920-luvulla sisällissodan muistot olivat vielä tuoreet. Suomi oli yhä tietyllä tapaa jakautunut valkoiseen ja punaiseen kansanosaan, jotka katsoivat toisiaan epäillen. Käytäntö kuitenkin osoitti, että sosiaalidemokraatit eivät ryhtyneet hallitusvallassa ollessaan toimiin suojeluskuntia vastaan. Merkittävästi tähän lienee vaikuttanut presidentti Relander, joka oli Tannerille painottanut, että minkäänlaiset aggressiiviset toimenpiteet suojeluskuntajärjestöä vastaan eivät saa tulla kysymykseen. Ainakin jälkiviisaasti voidaankin todeta, että suojeluskunnilla ei ollut käytännössä syytä pelätä sosiaalidemokraattien uhkaa, eikä sosiaalidemokraatilla näytä ollen todellista syytä pelätä suojeluskuntien vallankaappausta. Lisäksi, vaikka vuonna 1932 lukuisia suojeluskuntalaisia liittyikin valtiovallan vastaiseen rintamaan, näytti tosipaikan tullen siltä, että suojeluskunnat ei kokonaisuutena ollut silloinkaan uhka demokratialle. 1930-luvun lopun lähetessä sekä suojeluskunnat että sosiaalidemokraatit saattoivatkin antaa tunnustuksen toisilleen omistautumisesta Suomen tasavaltalaisille demokraattisille periaatteille ja niiden puolustamiselle. Alussa mainittu Tannerin kiusallinen tehtävä Paraatissa oli tavallaan ensiaskeleita tälle kansanrivien eheytymiselle. Loppujen lopuksi tarina ei siis kerro, oliko kohun aiheuttanut päiväkäsky aito vai ei. On merkittäviä syitä sekä puolesta että vastaan. Tämän videon lähteenä käyttämäni kirja Martti Ahdin kaappaus on selvästi tarkalla tutkimuksella laadittu yksityiskirjeitä ja arkistoja myöten, mutta toisaalta kirja on vuodelta 1990. Kenties uutta tietoa on siis voinut paljastua tai olla paljastettavissa 30 vuoden jälkeen. Itse kirjassa ja tässä videossa kysymys kuitenkin jää avoimeksi. Tämä tapaus oli joka tapauksessa jälleen hyvä tapa havainnollistaa 1920-luvun Suomen sisäpoliittisia teemoja, joten kiitos jälleen mielenkiinnostanne ja näkemiin seuraavassa videossa.